EUSA-järjestelmä on Euroopan unionin sisäasioiden rahastojen tukihakemuksiin ja raportointiin tarkoitettu tietojärjestelmä. Järjestelmä toimii selainpohjaisesti internetissä, eikä se vaadi erillisten ohjelmien asennusta omalle tietokoneelle. Järjestelmä toimii muun muassa Internet Explorer, Mozilla tai Firefox-selaimilla. Selaimessa pitää olla sallittuna evästeiden, javascriptin ja ponnahdusikkunoiden käyttö. Järjestelmän käyttö edellyttää katsotunnistautumista. Katsotunniste tulee hankkia erikseen verohallinnolta. Katsopalvelun käyttö on ilmaista. EUSA-järjestelmässä on käytössä kaksi katsopalvelun roolia. EUSA-nimenkirjoittaja, joka oikeuttaa täyttämään lomakkeita, allekirjoittamaan lomakkeita sähköisesti ja lähettämään ne viranomaiskäsittelyyn sekä EUSA-valmistelija, joka oikeuttaa täyttämään lomakkeita, mutta ei oikeuta lähettämään lomakkeita viranomaiskäsittelyyn. EUSA-järjestelmästä on käytettävissä suomen- ja ruotsinkielinen versio. Kielen voi vaihtaa oikean yläreunan asiointikielivalikosta. Hakemuksia voi laatia järjestelmässä vain haunollessa käynnissä. Tiedot hakujen järjestämisestä löytyvät rahastojen verkkosivuilta. EUSA-järjestelmässä on oma hakulomakkeensa kullekin valittavissa olevalle rahoitusvälineelle. Hakulomakkeessa on yhteensä kymmenen välisivua. Hakulomakkeen kentistä osa on pakollisia ja osa vapaa-valintaisesti täytettäviä. Lomake tarkistaa osan syötettävistä tiedoista automaattisesti, eikä päästä hakijaa etenemään ennen kuin vaaditut tiedot on täytetty. Osa kysymyksistä on kyllä, ei, valintoja Valinta voi aktivoida uusia täytettäviä kenttiä esimerkiksi ostopalveluissa. Tekstikentissä on näkyvissä kunkin kentän maksimimerkkiraja. Hakemuksen täytössä ei voi edetä seuraaville välisivuille, jos merkkiraja ylittyy. Kentät ovat joko teksti- tai numerokenttiä. Numerokenttiin voi täyttää ainoastaan numeroita. Järjestelmässä näkyvä pyörivä ratas kertoo, että järjestelmä käsittelee tietoja. Jatka hakemuksen täyttämistä vasta, kun ratas on pyörinyt loppuun. Mikäli järjestelmä hetkellisesti jumiutuu tai haluat palata järjestelmän etusivulle, voit hakemuksen missä tahansa vaiheessa klikata vasemmassa yläkulmassa olevaa Euroopan unionin sisäasioiden rahastot logoa. Etusivun voit myös päivittää logoa painamalla. Kysymysmerkkiä klikkaamalla saat auki kysymystä koskevat tarkemmat ohjeet. Lomakkeeseen on mahdollista lisätä kenttiä lisää painikkeilla esimerkiksi useamman hankekumppanin tai yhteistyötahon ilmoittamiseksi. Välilehtien välillä ei voi siirtyä vapaasti, vaan eteneminen tapahtuu seuraava ja edellinen painikkeilla. Hakemusluonnoksen tiedot tallentuvat etenemällä seuraavalle välilehdelle tai tallenna painikkeella. Tallennapainiketta klikattaessa siirrytään etusivulle.